Ilmavoimien lentokaluston muuttuessa vähitellen 1920-luvun vesikoneista maakoneisiin kasvoi välttämätön tarve perustaa uusia lentokenttiä. Vuovesilehti kertoi 1930 lentokentän perustamisesta seuraavasti. Puolustusministeriö on päättänyt rakennuttaa Vuoveden pitäjän Siikakankaalle välilaskukentän Kauhavan Helsingin lentolinjaa varten. Lienee selvää, että alusta pitäen kentälle oli ajateltu toki muutakin käyttöä. Siikakankaan kenttä on täysin ympyränmuotoisena erikoinen ja harvinainen ratkaisu. Kenttä oli helppo perustaa soiden ympäröimälle harjuselänteelle. Koneiden lasku- ja nousualue oli halkaisijaltaan tasan 1000 metriä. Käyttöönottonsa jälkeen ensimmäiset rakennukset tukikohtaan rakennettiin vasta välirauhan aikana. Ensimmäiset lentokonehallit valmistuivat keväällä 1941. Hyvästä sijainnistaan johtuen kelirikko vaivasi toimintaa keväisin vain lyhyen ajan. Kentän hoitovastuu oli Tampereella sijaitsevalla ilmailuvarikolla ja sitä valvoi Kauhavan ilmailukoulu, joka käytti myöhemmin jatkosodassa Siikakangasta koulutuskenttää. Sotaan asti kenttä toimi lähinnä varalaskupaikka. Kenttä sopi kaikkien ilmavoimien konetyyppien käyttöön ja laskeutuminen tukikohtaan oli sallittu vain sotilaskoneille. Sodan aikaa varten oli tehty suunnitelmat, joissa tukeuduttiin vahvasti Vuoveden kunnan ja alueen eri toimijoiden palveluihin. Majoitusta oli eri vaiheissa, esimerkiksi Juupajoen Hyytiälän metsäopistolla ja Pekkalan kartanossa. Lääkäripalvelut Korkeakoskella ja Ruovedellä, autokorjaamo Ruovedellä ja niin edelleen. 1930-luvun lopulla Siikakangas oli ehdolla myös valtion lentokonetehtävän sijoituspaikka. Historiansa aikana Siikakankaan kenttä on ollut monessa mukana, mutta varakenttä-nimitys kuvaa hyvin kentän roolia. Sillä talvisodankin aikana tukikohta oli pommikoneella operoineen lentorykmentti 4 varakenttä. Talvisodan aikana perustettiin uusi hävittäjälentolaivue 22. Se sai aluksi kalustoksi tuliteräsboosterit. Välirauhan aikana 27.3.1940 laivue nimettiin lentolaivue 32. Boosterit luovutettiin pois ja tilalle tulivat Fokker D-21 koneet. Moderneista hävittäjistä luopuminen oli luonnollisesti masentava isku vastaperustetulle laivuudelle. Hävittäjälentolaive 32 siirtyi komentajansa kapteeni Erkki Heinilän johdalla ja 18 Fokker-koneen voimin uuteen tukikohtaansa Siikakankaalle toukokuussa 1940. Laivueen tehtävänä oli antaa jatkokoulutusta ilmastokoulusta tulleille peruskoulutuksen saaneille tuleville hävittäjälentäjille. Kentälle siirtyi myös ilmatorjuntajoukkue 142 suojaamaan tukikohdasta toimivia joukkoja. Boosterit ja harikeinit vierailevat silloin tällöin Siikakankaalla, jolloin nuoret ohjaajat aikaillen katsoivat ensilinjan hävittäjien perään. Saisipa tuollaisen joskus alleen, toteaa maineikas hävittäjälentäjämme Jussi Karhila muistelmissaan, ihaillessaan ja tutkiessaan taivaan helmeä Siikakankaalla. Hävittäjälentäjien koulutus jatkui täällä kesään 1941 asti, jolloin laivue sotatilan lähestyessä siirtyi Hyvinkäälle. Ennen siirtoa Fokkerit aseistettiin ja ne saivat uuden sotamaalauksen keltaisine itärintamatunnuksiin. Laivue koulutti Siikakankaalla Kauhavalta tulleita lentäjän alkua kaikkiaan toista sataa, eli Heinilän laivue taitavine opettajineen koulutti Siikakankaan pyöreällä korpikentällä melkoisen joukon hyviä ja kyvykkäitä taistelulentäjiä isänmaan käyttöön. Lento-onnettomuuksia laivueelle sattui suhteellisen vähän hyvästä koulutuksesta ja kyvykkäästä lähtöaineisesta joukosta. Toukokuun lopulla 1941 lentorykmentti 4 kävi tutustumassa Siikakankaan tukikohtaan ja vajaa kuukausi myöhemmin uuden sodan alkamisen ollessa jo käsin kosketeltavissa saapui lentolaivue 44 Kemistä ja lentolaivue 42 Muonetjärveltä uuteen tukikohtaansa. Laivueet olivat varautuneet pitkään tukeutumisaikaan Siikakankaalla, mutta toisin kävi
Sillä vain muutaman sotalennon ja muutaman viikon Siikakankaalla olon jälkeen lentolaivue 42 siirtyy takaisin Luonetjärvelle ja lentolaivue 44 uuteen tukikohtaansa Mikkeliin. Sodan jatkuessa kenttää käytettiin edelleen varakenttänä ja esimerkiksi koelentojen koepommitusalueella. Viimeisinä sotavuosina lentokonetehdas oli kovin kuormittunut ja kotialueen pommitusriskin kasvaessa päätettiin Kuoreveden tehtaan toimintaa hajauttaa perustamalla sille alaosasto Siikakankaalla. Kuoreveden tehtaan työntekijämäärä oli heinäkuussa 1944 yhteensä 838, joista 89 työskenteli Siikakankaalla. Sota-aikana Kankaalla toimi myös lentoasevarikon varastoalue 3 ja ilmailuvarikko 2. Hyvät kuulijat, sodan jälkeen Siikakankaan lentokenttä ja varalaskupaikka on palvellut monella tavalla puolustusvoimia aina näihin päiviin asti. Rauhan tultua alueella oli varastoituna 44 lentosotakoulun lentokonetta. Kenttä on toiminut sotien jälkeisinä vuosina myös liito- ja purilentokurssien kotitukikohtana aina vuoteen 1953. Puolustusministeriö kaavoitti aluetta 1960-luvulla varsinaiseksi sotilaslentotukikohdaksi ja olipa Siikakangas vaihtoehtona suunniteltaessa nykyistä Tampere-Pirkkalan lentokenttää 1970-luvulla. Asevarikko 6 otti alueella isännyyden vuonna 1970. Kuljetusvälinen varikkoon alue liitettiin 1983 ja panssarivarikon varikko-osastoksi 1993. Länsi-Suomen huoltorykmenttiin alue liitettiin vuonna 2008. Millot tuli toimintaan mukaan vuonna 2009. Puolustusvoimauudistuksen myötä Siikakangas saanee uuden isännän turkulaisesta toisesta logistiikkaryhmästä. Hyvät ystävät, Siikakankaan lentokentällä on mielenkiintoinen historia, jonka aikana se on palvellut merkittävällä tavalla isänmaamme puolustamista niin aktiivisena lentotukikohtana ja varustuspaikkana kuin tärkeänä varasto- ja huoltoalueena. Nykypolville Siikakangas on varsin tuntematon, sillä varastoalueet aitoineen jäävät tavallisille asukkaille niin täällä Ruovedellä kuin muuallakin varsin etäisiksi ja kätkevät näin monipuolisen historiansakin aitojen sisäpuolella. Tämän takia historian kirjaaminen ja esille tuominen jälkipolville on mielestäni erinomaisen arvokasta ja tärkeää. Sillä historian tunteminen luo pohjan tulevaisuuden kehittämiseen. Kiitän erityisesti Aarro Saramäkeä ja hänen ansiokasta työryhmäänsä sekä lentovarikon Kiltaa tämän arvokkaan muistomerkin saamisesta valtatie 66 varteen aivan varastoalueen aidan viereen, jossa menneisyys ja nykypäivä kohtaa. Samalla kiitän Kuloveden kuntaa hienosta panoksesta, samoin kuin kaikkia muitakin hanketta tukeneita yhteisöjä ja henkilöitä. Pyydän kunniakkaita airueitamme täällä Siikakankaalla sotaohjaajakoulutuksen saanutta insinöörieversti Veikko Juurikasta sekä entistä koelentojen päällikköä
asetettu keskeisimmät Siikakankaan lentokentän historian vaiheet. Se mikä kiveen kaiveretaan tai metalliin meistetään, se on aina sellaista, mikä on tarkoitus säilyä, jos ei ikuisia aikoja, niin kuitenkin niin pitkälle kuin historiaa voidaan eteenpäin ajatella. Ne ovat asioita, joista ajatellaan, että ne eivät saa unohtaa. Siikakankaan historia on varmaan täällä paikan päällä enemmän tai vähemmän tuttu, mutta satunnainen ohikulkija, joka jostakin syystä eksyy Suomen tielle 66, joka on hiukan erilainen kuin Amerikan serkkunsa, tuskin kovin paljon tietää ohikulkiessaan, mitä tässä tien sivussa on vuosikymmeniä sitten sijainnut. Joku luontoihminen ehkä tietää tuon Siikanevan, ja joka katselee akkuaukean läpi, näkee parikin painaa. Miksi tuollainen kivi? Siksi, että tässä on joukko, jolle noiden muistojen säilyminen on ollut tärkeää. Tuo kivi on kiitos ja kunnioitus menneitä polvia kohtaan. Näillä kivillä on myös se merkitys, että menneet polvet aina väistyvät ja tämän vuoden palvelukseen astuvasta ikäluokasta enää kovin monella isoisä ei ole ollut sodassa taikka isoäiti lohko. Tuossa tehtävässä ovat olleet varusmiesten isoisien isät ja äiti. Silloin kun tuohon väliin tulee yksi sukupolvea lisää, ei ole enää nuoria miehiä, jotka ovat istuneet sodan käyneen paapan polvella ja lukeneet ruumiin arkia ja kuulleet sodan kertomuksia sieltä jostain. Kun veteraanin sukupolvi aikanaan väistyy, nuo kivet jatkavat kaarnaamistaan. Ihmisen pitää tietää, mistä tulee, jotta ihmisellä on identiteetti, kyky suunnata matkansa sinne, mihin tahtoo mennä. Vihkiminen on samalla myös siunaamista. Vihkiessä me siunaamme tuon muistomerkin. Se muistuttaa meitä siitä, että tässä elämässä, sen helpommissa ja vaikeimmissa vaiheissa, niin yksilönä kuin kansana, emme ole vain omassa varassamme, vaan lopuksi asiat ovat korkeammassa kädessä. Rukoilkaamme. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, tämän muistomerkin, jotta se muistuttaisi tulevia polvia maamme historian vaikeasta vaiheesta ja siitä periksi antamattomasta ja rohkeasta työstä, mitä tällä lentokentällä on vuosikymmeniä sitten tehty. Aamen.